Perustuu lähinnä tuota kitarista. Hänen biisit tekee ja minä yritän pysyä vaan mukana. Me tehdään kitarista biisit ja tuota, Pekka on yhden miehen oppositio useimmiten. Biisissä sitten yleensä niin kimpassa ratkaistaan. Sitten sovitukset tehdään yhdessä ja jokainen heittää sitten omia juttuja sinne väliin, mitä tulee. Ammattilaiset pyritään kumminkin vähitellen. Mitä helppoa. Mä nyt vähän myöhässä nää systeemit. Kyllä tulee, helmimaaliskuussa tulee sitten levy kuitenkin. Näillä näkymin. Yes, tämä on biisin nimi on The Slave Yard. We'll be right back.
Minä olen Mika ja soitan kitaraa tässä Wurmet-bändissä ja tein tässä mukana myös biisejä ja ilun lavalle ja olen muutenkin hullu. Mä oon Kuvis, herra basso. Tossa vain. Pistän omat panokset biiseihin ja olen yhtä hullu kuin minä muutkin. Mä oon Nalle ja kitarista mun lähtee kohta ääni. Mä oon Jouni ja mä oon tämän bändin laulaja Shouter. Ja mä oon Elvis. Thank you.